Joku ateria löytyy. Mikäs ateria? Ihan mikä semmonen sit tulee nopeasti. Joku juusto tai joku tällainen. Okei. Joo, ja sit mä ottaisin noin lehdet. Kun mulla ei oo niitä vielä. Pääset lukemaan. Pääset, joo. Nyt varmaan pitää joutua ykkösvälillä jossain vaiheessa sitten. Mutta nyt mennään näin. No sulla on Ei.